Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Keli on aika nais, Ei nyt tiedä miten siitä näkyy, mutta onhan tämä aika nais. Katsotaanpas. Ensi viikko, nyt on sunnuntai ja elokuun loppua ja ensi viikko on sitten iltavuoroviikkoa. Niin oikeastaan elokuun viimeinen viikonloppu on nyt menossa ja sunnuntai on ensi viikko on sitten iltavuoroa, niin eilen vein ne verkot tosiaan ihan ensimmäistä kertaa henkilökohtaisesti. Nyt käyn vähän hakemassa pois. En jätä niitä nyt siihen sen takia, koska on tosiaan nyt ensi viikon töissä. Minä en ole niin aamuihmisiä, että tulisi välttämättä lähdettyä ennen töitä sitten. Periaatteessa joo, miksei vois käydä. Nyt joskus tulee herättyä, mutta tänäkin aamuna 11:30 oli ihan tajukankaalla. Meni ajoissa jopa, hyvissä ajoin jopa nukkumaan, mutta niin vaan. Ei kukaan herättänyt, niin sille vaan 11:30 se taas meni. Mutta sitten taas jos on syytä herätä, niin herään toki tuosta. Ennenkin kyllä lähetty aikaiseen kalaan ja pilikillekin joskus, mutta ei oo silleen niinku. On semmonen nautiskelija aamu sitten, en tiedä. Joka tapauksessa ei sitten tule nyt välttämättä käytyä siellä verkoilla, niin otan ne nyt pois ja sitten täytyy jossakin vaiheessa taas vie ne takaisin. Vähän tai sitten jätän, en tiedä vielä, mutta kyllä mä nyt otan ne pois. Sitten täytyy vähän säätilaa kahtaa, että jos on semmosia hyviä aamuja ja peräkkäin parina päivänä, että niin katsotaan sitten jos vaikka veiskin ja hakiskin aamusta ennen töitä sitten, mutta sehän se verkoissa justiinsa on, kun se pitäisi sitten niin useasti kuitenkin kokea. Nyt mulla on jikivehkeet, uisteluvehkeet mukana ja katsotaan nyt. Siis sanotaan, että viimeiset kalareissut on ollut kyllä vähän tyhjiä sen verran, että ei ole kyllä niin kuin oikeasti mitään mahtavia odotuksia kyllä näiden verkkojen suhteen, mutta tehän selviää kohta, kun käymään katsomassa, että onko siellä mitään. Isoja paatteja tulee ohitettua. Isoja paatteja menee tuosta ohitse. Täytyy tossa tosiaan nyt vähän kateella. Täytin tanki. 15 litraa laitoin sinne, 20 siinä olisi mahtunut, mutta onko siinä polttoaineen suodattimessa jotain tukosta vai mikä siinä sitten on? Vai oliko vaan polttoaine loppu? En ole vielä kokeillut. Voisi tässä itse asiassa saman tien kokeilla sitäkin, että pysyykö se päällä vai eikö se pysy vielä tämä. Vähän niin kuin meinaa pienellä kierroksella sammua. Jotakin täytyy putsata varmaan. Varmaankin siitä jotain. Mutta ei mitään, ne verkot on tuossa aika lähellä ja akku on täynnä ja täytyy nyt tohon vähän perehtyä. Polttoainesuodatinta, mitä siihen pitää tehdä. Luppaa, mitä rota nyt on. Ei oo hirveesti kokemusta tuosta, pari vuotta ollut ja eka kesä, ihan ekana kesänä, sinä kesänä kun hommasin tämän, niin sehän
ruopas sitä yhtä pohjaa siellä, niin, mutta kun tätä sähköperämoottorilla tullut kuljettua, niin ei silleen hirveästi käyttänyt tätä ekana kesänä. Niin potkurista lähti semmonen siivestä semmonen pieni pikkunen pala pois, niin ihan semmonen narhaama, niin otin sitten symmetrisen kuvan joka potkurista pois, että se on, ei tule epätasaisuutta siihen pyörimiseen. Ihan pahvista tein muotiin ja leikkasin niin kuin joka kulmasta, joka siivestä samanlaisen tai lapasta, mikä se nyt potkurilapa on, niin jokaisesta oma pienen samanlaisen, ihan semmoisen maksimissaan sentin paksuisen pieni lovi siitä vaan. Niin senttejä, ja sitten käytin tämän tuolla paikallisessa huollossa, että kahtoo että onko siihen tapahtunut mitään isompaa, kun se siihen vähän raapas pohjaa. Että kaikki oli ehjää sisällä, niin samalla vaihtoi sen peräily. Niin ei ole sitäkään tullut tehtyä, niin ei ole hirveästi tullut rassattua perämoottoreita. Sen takia, kun se yhden kerran kun se oli aiheellista, niin sen teki sitten muu. Niin. Mutta eihän siinä kun tutustuttaa, sillähän selviää. Kysellään ja viisastuttaa ja katsotaan netistä ohjeita ja muuta, niin tekee vaan. Nyt ollaan tosiaan menossa kahtamaan verkkoja. Kalahan täällä on. Ainakin luotaimessa. Rintakamera on mukana, mielestäni ainakin pitäisi olla. Onko? Check. Laitan teidät tuohon kohta sitten, kun siellä päin ollaan. Ja teikäs päin tämä meni tänne. Menikö tämä tähän näin? Mistä näitä aaltoja lähtee tulee? Tällä nyt on veneitä. Tuleeko tästä alkussa mitään? Täytyy vähän suunnitella, mitä tämä tekisi. Mutta lähteekö menemään vasta aaltoon voi? Miltä aaltoon voi, mihinkä aaltoon sitä lähtee menemään? Joo. Tuolla ne verkot jo näkyy. Ei oo kaukana. Käymäänpä se kahtamassa nyt tosiaan. Siirrytään, että tullaan pelipaikoilla nyt tähän rintaan, niin katsotaan mitä näin. Katsotaan tosiaan minkälainen shit show tästä tulee, kun ei mulla oikeastaan ole muuta kuin tuo pieni sanko tuossa mukana, mihin ne pitäisi laittaa ne verkot, ja siellä on kaikkea muutakin tavaraa siinä. Niin. Mutta laittaa ankkorit ja kohot tuohon lattialle, niin kyllä se siitä. Jotenkin niinku ei ole oikeesti niinku luotto siihen, että onko siellä mukaan jotain, niin ei oo kyllä kovin suuri. Tänään viime ajat ollut. Tässä on muuten ahveheinä. Täällä voisi ehkä joskus onkiakin. Katsotaan. Mistä nämä aallot tuli? Äsken oli niin tyhjä. No, en tiedä. Tuolla ne on kuitenkin eessäpäin. En tiedä myös sitäkin, mikä vaikuttaa tuohon pensaan, että onko mulla sitten liikaa öljyä pensassa. Ei pitäisi olla. Kyllä vähän 1,5 desiä pisti siihen 10 litraa, niin eikö se sitten oo? Se on siis reiluun 10 litraa, että melkein 2 desiä, niin se on vähän niinku semmoista 1,5% ehkä. Sanotaan noin 2 desiä 15 litraa. Niin mun mielestähän se sitten on semmoista 10 tai 15%, että mielestäni se pitäisi olla ihan jees asiallista. En tiedä. Omasta mielestä ei ole liikaa, mutta en minä tiedä. Jos se sitten on. Mutta täytyy selvittää. Nyt meillä tosiaan tuulee niinku vasemmalle ja tuolla on 2 en tiedä näkyykö kuva, mutta tuolla on 2 verkkonarua, niin mä ajattelin, että mä menen tuonne puolelle, että se tuulee siihen suuntaan ja vedän sitten niinku ihteeni päin. En tiedä onko se oikea ratkaisu, mutta vai pitäisikö se tulla tuuleen suuntaisesti sitten. Mutta mä vaan pelkään sitä, että tuuleeko se niinku liian lujaa. Ehkä mä menen varmaan tuonne vasemmalle puolelle ja pistän ankkurin siinä veteen, että saa sitten vetää pikkuhiljaa toista lähemmäs. Voin, tai sitten toisinpäin, mutta
jotenkin voisin kuvitella, että se olisi varmaan fiksumpi vetää niinku tuulen myötäisesti sitä verkkoa. Tai miten pitääkö mun sitten, vai pitääkö tehdä sillä lailla, että ottais tämän mihinkä tuulee, niin sen irti siitä kohosta ja sitten menee tuon toiselle puolelle ja vetää sen siitä sitten. En tiedä kyllä sitäkin. Periaatteessa miksi se silleen kävisi ehkä parhaiten. Sitten ei tarvitse mitään ankkuria ainakaan hinata sinne. En oo näitä ennen tehnyt, en tiedä. Varsinkin yksinä vähän voi olla hankala. Katsotaan. Noniin, syteen tai saveen sanoo merimies hädässä. Katsotaan nyt mitä tästä tulloo. Ei oo tosiaan kauheasti kokemusta, mutta mennäänpä nyt tuonne vähän niinku ohite tonne oikealle puolelle ja tuohon sammutetaan moottoria. Sitten me menemme ihan liikaa viisikkoista nähtävästi. Ai pitäis peruuttaa. No, ei se mitään. Kyllähän tääkin nyt vähän mitä pysäyttää, kun saadaan tästä kiinni. Vedän tuolta alitettä. Ehkäpä. Kyllä. No niin, ja kyllähän tässä periaatteessa tässäkin ankkuri on. Niin. Tehdäänpä nyt tämä homma tällä hetkellä näin, että se lipussa tosiaan ankkuri, niin siirrän ihteni ehkä tälle toiselle puolelle. Näin. Näin. Hyvä. Pitäisikö mun sitten, nyt mä oon niinku pelipaikoilla, niin varalta sitten laittaa vielä oma ankkuri nyt sitten tänne vähän sivuun. Siellä että se... Oi vittu, kuka tän solmin? Kuka tämä on saatana solmin? No. Mennäänkö siis pohjaan tämmössä mytyssä? Mennään se. Oma ankkuri nyt tuohon kiinni. En tiedä sitä mitenkä tämä... Sitten... Aletaan tätä nyt sitten ottamaan tästä ylös, koska mehän otetaan nämä verkot nyt sitten tosiaan talteen. En mietä näitä tänne. Missä vitussa se on kiinni? No mitä hittoa? On muuten tosissaan tiukasta. Nyt lähti irti. Oli tosissaan tiukasti kiinni jossakin. Ankkuri. Ensin tämä tästä. Sieltä tulee minun ankkurini. Kiitos. Otamme tässä vaiheessa tosiaan verkon, mitenkäs päin tämä nyt tästä tullut? Näinpä. Tämän tästä edestä pois. Kauemmas ankkurista. Otetaan nyt sitten tämä irti. Näin, ankkuri on siinä. Laitamme ankkurin. Laitetaan nyt saman tien sitten kiinni, niin ei pyöri tuolla jaloissa. Noin.
pudotetaan se suoraan varovasti lattialle, me pudotamaan laitamme. Sitten me otamme sangon ja tavarat sieltä nyt tuohon. Tätä saatamme tarvita. Näitä emme tarvitse nyt. Nyt sillä on periaatteessa pelkkä puikkari. Ja nyt sitten katsotaan. Tässä vaiheessa nyt kun ajattelee asiaa, niin onko tää nyt tyhmä, että tää mun vene on nyt kiinni tässä ankkurissa, että jos mä vedän meitä kuvitteellisesti liikkeelle, niin kuin tuohon suuntaan, jos tuo ankkuroituu, niin ehkä mun pitää kuitenkin nostaa itseni tästä nyt irti tästä maasta. Eiku täällä on ankkuri. Onko sekin nyt tiukassa puolella kiinni? Onhan sekin vittu kiinni siellä. Mitä täällä pohjassa oikein? No. Nyt koska tilanne on tämmönen, että olemme nyt kiinni tuossa, niin ehkä mä kokeilen vaan. Ei, kyllä mun melkein pakko. Toinen vaihtoehto on, että mä heitän. Siis nyt mitä mä tässä höpöttelen, en tiedä yhtään pitääkö paikkaansa mikään näistä. Todennäköisesti ei missään muotoa, mutta mutta en siis ole ammattilainen, tää on ensimmäistä kertaa kun teen. Kyllä mä varmaan irrotan meidät täältä pohjasta nyt kuitenkin. Tässä tulee tämä hieno mytty, mikä olisi avata ensin. Toivotaan, että koko verkko ei tule mukana tuolta ankkurin mukana. Ei tullut, hyvä. Noin. Sinä oletkin varovasti tuonne lattialle edestä pois. Sitten varmaan vaan aletaan vetämään itseämme tuonne verkon suuntaisesti. En tiedä onko tämäkään tosiaan oikea tapa, mutta näin mä tätä nyt sitten alan tekemään. 4-vitoiset verkot tosiaan kyseessä. Oho, siellä on ahvena. Hyvän kokoinen ahvena. Noniin. Ahvena siellä ainakin on. Mihinkäs nyt laitoin se palikka? Tässä on kato vehkeet sekaisin. Vehkeet on sekaisin. Kuolitko sinä? Nyt ainakin kuoli. Tai taintui. Sekäs mä tässä nyt sinua yritän ottaa irti. Niin kuin sanoin, niin oho. En nyt mikään ammattilainen tässä asiassa ole, mutta tuleehan nyt vähän alakuun siitä. Niin. Olet niin hyvin sotkeentunut tuossa. Hyvän kokoinen ahven kyllä. Ei sen puoleen. Hei, äläpäs mene sotkuun. Lähteekö nyt yhtään irti menemään? Onko se tuossa vielä? Ei se taida olla enää. Noin. Onpas kalaa nyt sitten. Tässä on oma saavi tällekin, mutta laitetaan kalaa nyt ottamaan tuohon lattialle. Ei nyt auta, lattialle vaan. Sitten me niin kuin sanoin, niin ei ole omakohtaista kokemusta tästä hommasta, mutta videota on tullut kateltua ja täällä on joku oksa. Noin, se aukesi sinne. Tässä on vanhoja verkkoja, sain tosiaan naapurilta, niin muutamia reikiäkin täällä on. Ja siinä on toinen ahveno ja lahna ja yksittäistä lahnaa. No se saa mennäkin, jos hyvä se pääsi irti. En tarvii yksinäistä lahnaa.
Täällä on isompi ahveno. Tuota. Onkohan tämä isompi ahveno elossa? Todennäköisesti on. On aika tiukassa solmussa tässä meinaa. No, ja menikö suusta pois? No. Joku verkko on siellä sen suussa ainakin. No, se on nyt. Noin. Tuli pois siitä. Tuo on kyllä iso ahven. Iso ahven sotkeentunut tänne. Kyllä se vielä elää. Tiukassa on täällä kyllä joo. Tämähän on ihan... Onko tää enää elossa? Se on vähän tommoista... Katsotaan. Kunnon sotkuistis ainakin saanut tänne. Sehän nähdään siitä kun... Katsotaan kohta tuleeko sitten veret. Jos ei tuu veriä, niin täytyy varmaan heittää. Eikä tässä nyt loppupeleissä kello on nyt 2 iltapäivällä ja vähän tosiaan meidät no illassa sinne 7 aikaan nämä verkot kävin viemässä. Mutta se oli aika hyvin kyllä solttu se tossa. Lahna pääsi irti, se on hyvä. Noin. Vähän enimpiä sotkuja tuosta auki. Oho, kuha. Oiskohan herra kuha hengissä? Ja ahven. On kyllä pieni kuha. Mutta... No en tiedä, on tää aika iso. Silleen. Ahven ainakin hengissä. No en tiedä. Kyllä nää täytyy tarkastaa kohta veret tulloo pihaan. Nyt ne menee tonne. Maahan. Vähän huono tässä kun... Hetkinen, saisiko tää... Ei, kyllä se pitää melkein ottaa samalla lailla tästä edestä veteen. Noin. Kohta sekin. Ei kuitenkaan tarkoitus ole se, että kuolleita kaloja pyytää, että tämä vaan tarkoittaa sitten, että jos tälleen suht matalasta niin kuin nytkin on, niin meinaa enemmän pyytää, niin melkein pitää sitten yrittää tulla useammin kahtomaan kuin kovin myöhään. Huuhellaan vähän sitäkin. Joo. Vähän tosiaan tämmöistä vastatuuleen vetoahan tämä on. Mutta aika pinnassa näkyy tuo kuhelainen oleva, että sieltäkö niitä pitää pyytää. Taas on iso ahven. Tää elää, ainakin toinen elää. Mahtavaa.
Ei sit loppupeleissä niin mahdottomasti joku tämä. Vähän pitäis tainuttaa kyllä. Noin. Lattialle ja seuraavaksi alkaa sitten, kun nämä on tästä otettu, niin verestyspuuhat sitten. Olipas sotku. No. Mä luulen, että nyt siellä enää on mitään. En tiedä, mutta luulen. Villi veikkaus. Eikö ne tarvis olla välttämättä enemmän? Tuossa on ihan hyvin. Nyt lähti pohjasta ankkurinakin irti. Tuli semmonen irtautuminen tosta. Irtautuminen tapahtui. Tässä on tämä valtava reikä, mikä tässä olikin jo alusta pitäjää. Ja joo. Siinä on nyt sitten. Nostetaanpas tämä ankkurinut täältä, niin lähtee koko vene liikkeelle. Noin. Täällä viisiin. Siinähän se oli kiinni tuossa. Ja sitten tässä on tämä mahtava kumilenkki. Missäköhän se nyt on? Tuossa. Noin. Ne pysyy siinä ja sitten vähän huuhellaan verkkoja tuolla. Ei tällä enää muuta näitä oleva. Mutta vaatii tosiaan pienehkön huoltotoimenpiteen todennäköisesti nuo verkot. Vähän putsausta ja noin. Siinä on verkko. Nyt on minun toinen kohotunta. Nyt mennään ollaan tuuliajolla taas tässä. Tuuliajolla taas tässä mennään nyt sitten. Isoja ahvenia. Sitten tuosta ankkurista tulee vielä irti. Noin ja kohokin tuohon netisti paikalleen ja nythän minä voin sitten jo laitella näitä ankkureita sitten tuohon päälle jemmaan ja noin. Tämä naru talteen. No joo. Niitä mä ehdin tappelemaan kohta. Ankkuri on kyyvissä ja muut on kyyvissä ja nyt sitten katsotaan saalista vähän tarkemmin. Täältä tämä pikku ankkuri tosiaan kanssa tuonne. Kanssa tosiaan tuonne noin verkon kanssa ja narut sinne ja tuo sinne ja täytyy hommata toinen astia tälle tuonne verkolle. Sitten alkaakin tämä seuraava homma eli puukko. Kuha on kuollut. Nähdäänpäs näin ja katsotaan, on kyllä aika tummahkon väristä kyllä tuo liha tuossa, että se on pieni kala sisällä joku ja joo. Pumppaako tänne mitään?
Vähän on tommosta, ei niin punaista enää, mutta laitetaanpa se nyt tuolla lailla tuohon. Verestymään. Tää on kanssa ihan tämmönen. Se on happea tää kala, kun se on tuossa. Tää oli ehjä kala, tai elävä kala. Täältä ainakin tulee vielä. Sitten mites tämä? Aika nopeasti ne meni. Tommoseen huonon näköiseksi tuo liha tuossa. Mites tämä? Tää on vielä ihan jees näköistä. Että täytyy katsoa. Ne on varmaan heti illasta tullut jo kiinni tuohon, kun noinkin yllättävän nopeasti tosiaan tuo. Tapahtuu. Saalis oli ihan hyvä, mutta on varmaan vähän myöhässä. Olisi ainakin 2 ahventa elävätä. Katsotaan nyt sitten. Nähtävästi pitää sitten tulla useimmin käymään. Eli, ja tämä taas sitten vahvistaa sitä teoriaa, että jos mä nyt toisin esimerkkinä huomen aamusta toisin verkot, on illan töissä ja sitten menen seuraavana aamuna kahtomaan. Se on melkein 24 tuntia sitten järvessä nämä verkot. Nyt ei ollut 18 tuntia. Niin. Se on vähän ikävä juttu sitten tavallaan. Kalalle. Siirryn vähän kauemmas tosiaan tosta rannasta. Tässä on kyllä 5 metriä vielä vettä. Joka tapauksessa. Joka tapauksessa semmonen oli tuo ensimmäinen verkko. Niin yksi ahve oli semmonen, että se oli vähän sen näköiset kidukset, että heitin pois, mutta kuha ja toinen ahve, mitkä oli jo kuolleita, niin oli niille vielä punaiset evät. Tai silleen niinku punertavat. Ei ollut ihan vaaleita, sillä oli vähän semmoista vähän niinku vaalentuneet punaista, mutta nämä kuitenkin pidään ja 2 ahventa, mitkä oli elossa pidään. Eli 1 ahven ne heitin pois. Mutta nehän oli kaikki semmoisia aika isoja. Kuha oli ehkä semmonen, että olisi ehkä voinut pikkusen olla isompikin. En oo kyllä mitannut sitä vielä, äkkiähän tuo mittasi tietenkin. Mittasi tietenkin, eihän siinä mitään. Mä tässä vähän funtsi, että ne oli aika matalassa tuokin kuha, että onko ne nyt sitten sille, että jos ihan oikeesti mennä matalamman jikaamaankin tuonne rannalle, niin tulisiko niitä sitten, mutta voihan sen kuhan mitata. Että jos se ei oo sitä 4-2, niin sitten täytyy laittaa isompaa verkkoa. Että jos siihen alamittaisia kuhia jää kiinni niin sanotusti, niin sitten täytyy vaihtaa 50-set verkot.
tälleen niinku jälkiviisaan, että olisi tietenkin voinut tarkistaa sen, että onko siinä joku semmonen tietty koko, mitä täällä järvessä saa pitää, mutta ainakin naapuri, keltä tämän verkon sai, niin täällähän se tässä järvessä ikänsä näitä verkkoja käyttänyt, että kai niitä saa täällä käyttää, mutta sitten sitä, että onko siinä joku aika, milloin niitä saa käyttää ja milloin ei saa käyttää, että sitä just, että en tiedä. Katsotaan se kuhan mitta samalla kun tuossa mennään eteenpäin. No tuolla mulla kylmä laukussa jo. No se on 4,3, se on ihan ok. Se on ihan mittakala. 4,2 tässä edes. Tolla lailla vähän, en tiedä miten värit näkyy kamerassa, mutta vähän punertava vielä on tämä liha, niin kyllä mä se fileeksi pistän. Noin, ja sinne meni takaisin kylmään jäiden sekaan. Tai jääveden sekaan. 4,3 oli se kuha. En hommannut tarraa, minkä olisi voinut teipata tohon siksi, koska pitää maalata tuo vene ensin. Et sinällään olisi ihan hyvä olla ehkä kiinteäkin tarra, mutta toisaalta sitten taas tämä kulkee tuossa kapsekkilaukussa mukana nätisti. Nätii. Eiköhän tuolla pärjää ihan. Helpommalla pääsen kun mittaan tähän semmoset, sitten kun se on maalattu tai vaikka ennenkin. Mittaan tähän 42 senttiä, tein tussilla merkin tuosta tuonne 42 senttiä, niin jos ei sitä ylitä, niin se on alamittainen ja pohja. Kuhallehan se vaan se alamitta periaatteessa on silleen. 42 laitan vaan tuohon viivat, niin sillä mä pystyn nopeasti tarkistamaan, onko mittakala. Jos ei oo, niin heitetään pois ja sitten tarkemmin mitä saa se tuolla mitattua. Silleen mä teen. En nyt, mutta silleen tulee tekemään, sanotaan näin. Nyt mennään taas siihen samaiselle jikipaikalle. Samaiselle jikipaikalle, mistä tuli ne 2 ahventa. No en tiedä, vai pitäisikö uistella? Täytyypä laittaa kameran kartta päälle, kun ollaan taas täällä missä saattaa olla karikkoakin. Ois kyllä ihan kyllä mä taidan uistella nyt. Kyllä. Joo, meikäläinen uisteloo. Vedän tuosta tonne tämän matalan kohan yli tonne toiselle puolelle. Elikkä siis tuossa on 30 metriä syvää. Sitten tässä on tämmönen kivikko. Tässä on semmoista vähän matalempi kohta. Tuossa on 6 metrin kohta, mistä pääsee ylite. Ja sitten tuolla on taas syvää tuolla sitten toisella puolella. Tässä niinku keskellä on tämmönen matalampi kohta. Niin mä menen tästä matalasta kohdasta yli ja tosiaan tällä kartalla minä pystyn se tarkistamaan missä mennään. Tuossa on kivi merkattu tuommoinen T toho, että se kierretään tuolta. Että ei mennä sinne ainakaan. Tästä mennään tuota 6,5 metriä noitten poimujen välistä tänne ja sitten lähdetään täältä kiertämään takaisin. Tuolla on se sama tyttöjen saari sitten tuolla missä mä oon käynytkin uistelemassa. Että lähdetään tuosta takaisin kiertämään ja
tuttuja paikkoja uistelemaan, niin katsotaan mitä tulee. Katoin lähteessä, että piti olla akkuakin tässä kamerassa, mutta ei tässä kyllä hirveästi oo, niin mä nyt on vielä edelleen menossa tuonne, mihin äsken selitin, kiertämään tonne, että nyt mä oon ylittämässä tästä syvästä kohdasta tätä ja tämmöisellä lähden nyt vetämään tässä samalla, kun tässä on kuitenkin 4 metriä. Laitetaan tolle ilman mitään painoja menemään, niin kyllä sen pitäisi riittää. Niin yhdellä nyt mennään tohon, ja sitten kun ollaan tuolla kauempana, niin laitetaan sitten toinenkin painon kanssa vaikka. Toinen saa mennä pinnassa ja toinen saa mennä sitten pohjimmassa. Niin, en kuvaa nyt, kun tää akku on niin vähissä, niin en kuvaa nyt se enempää, niin katsellaanpa tuossa vähän myöhemmin. Piti ottaa kamera esille kuitenkin. Täällä on herrasväki lähtenyt. Nytkö se sukelti? Iso parvi oli jotain sorseta tämmösiä. Tuolla se menee, joo. Toistakymmentä lintua menee. No ette työ tällä kameralla, niin hyvä kuin ei näkee. Taitaa lähteä poispäin. Sorsia jotain parikymmentä tuossa meni semmosessa. Tai sukeltaakin kaikki tämmöisessä ryppäissä tuolla. En oo tommosta ennen nähnyt, että niinku, mä oon nähnyt, että se lentää parvessa, mutta nyt täytyy sukeltamaan parvessa. Mitä hittoa. Yhdiste. Tämmönen kuvio kelluntaa harrastaa, tulee kuviosukellusta. Vielä kun ne tulee, kaikki tuli samaan aikaan pintaankin vielä. Selvä. Nyt se on nähty. Semmoista vielä tähän tosiaan, en muista sanoiko äsken sitä, niin eikö sanoinhan mä. Niin just se, että nyt kun vesi on vielä lämmintä, niin ei viiti viiä sitä, että aamusta vie verkot ja seuraavana aamuna vaan käyn kahtomassa niitä. Että kyllä niitä pitää nyt lämpöisen veden aikaa käytävä vähän useammin ehkä kahtomassa. Jos illasta veisi ja aamusta kävisi kahtomassa heti aikaiseen. Ja niin kuin tänäänkin on se ennen puolta päivää käynyt kahtoon ja saanut ollut ihan ok. Mutta sen verran, että hirveä huuto kuuluu. Linnut huuto. Sitten kun keli paranee ja kylmenee järvenvesi, niin sittenhän se kestää olla, vaikka käviskin se aamusta ja aamusta. Vähän myöhemmin, sanotaan kuukauden päästä. Mutta nyt on tarkoitus kuitenkin, mulla olisi voinut periaatteessa olla se katiska tai verkko. 3 katiskaa tai 1 verkko. Niin tarkoitus on kyllä nyt verkkoa alkaa pitämään. Useamminkin. Ei tää ollut semmonen, tää oli mun ensimmäinen kerta pisto, semmonen, että nosto pois, mutta sitten kun taas enemmän aikaa, niin tai silleen käy niinku tuotten töitten kanssa ja tälleen niinku fiksusti pitää miettiä se, miten se nyt kannattaa tehdä, niin viikonloppuisin sitten, niin kyllä siitä pidetään taas. Ehdottomasti. Sellaista. Nyt mennään tommoseen jonnin näköiseen vasta-aaltoon, semmoseen jopa isohkoakin aaltoa, silleen ei mitään valtavaa, mutta nyt mennään 2,5 kilometriä tunnissa, 2,6 kilometriä näyttäisi olevan tunnissa nyt tämä. Tällä hetkellä tämä on meidän uistelunopeus. Että se on vähän hiasta, mutta tai silleen, minä tiedän. Että sähkörutku on täysillä ja nyt on 2,7 taas, mutta tämmösen niinku ihan suht isohkoa aaltoa tässä on, kun veneitä tullaan. En tiedä näkyykö tuossa mun takaa sitä, mutta tuosta alkoa. Nyt tulee veneen aaltoja. Tälleen tää käyttäytyy, jos on iso aalto, niin siinä meni äsken iso vene. Mutta harvoinpa niin kuin järvellä noin iso aaltoa niin pelkästään. Nyt sillä on kala tai pohja. Todennäköisesti pohja, kun tässä on vain 3 metriä vettä ja tuossa on 40 gramman paino. Ja joo, pohja se on. Ei täällä oo mitään. Ei mitään. Pohjamyllytystä. Mut tolleen se käyttäytyy, jos on
tulee tommosta isoa aallokkoa ja minä et tommosessa aallokossa lähtisis järvelle, jos oikeesti jos niinku tommosta koko tommosta. Hell no! Joo. Tuuleksii. Eikö... Mä oon nyt monta väriä taas kokeillut ja symboleita on ihan saatanasti tossa kaikuluotaimessa, mutta ei tukkalla, niin ei tukkalla. Niin. Otan vermeet pois ja lähden kaloja siivoilemaan. Niin kiitos, katsoit tämän videon.